Moikka kaikki katselijat, mie olen Lauri ja tervetuloa seuraamaan kolmatta The Legend of Zelda The Wind Waker HD läpipelujaksoa. Viime kerralla päästiin merirasvojen mukana tänne The Forsaken Fortressiin, tai me oikeastaan jouduttiin tänne paremminkin. Meidät ammuttiin väkivaltaisesti tykin kuulalla kanunalla suoraan päin seinää ja siinä rytyäkässä hävitimme myös miekkamme. Mutta joo, lähdetään katsomaan. Ja heti tuleekin tämmönen niinku satunnainen ääni, joka on sitä mieltä, että hei minu, eikös meidän miekkamme mennyt jonnekin tänne vai mitä, menikö? Ja tuota, meillä on tosiaan tämmönen kivi mukana, joka nyt nähtävästi vaan tosiaan sattuu olemaan siellä, ja hän kertoo meille pienimuotoisia vinkkejä, mitä meidän kannattaisi tehdä, mutta minä olen niin ammattipelaaja, että en meinannut ekassa jaksossa tietää, mihin pitää mennä, ja tuota, joo, joten toivotaan parasta, että ei jäädä jumiin. Ehkä se on ihan kiva, että tuolla on tuommoinen hätävaratuki kertomassa. Ja tosiaan Zelda-peleissä meillä on aina tietyn tyyppisiä dungeoneita. Nämä on tämmöisiä niinku tavallaan hitusen bosseja vastaavia. Tällaisia haastepaikkoja, joissa pitää aina jotain pieniä mysteerejä tai muita vastaavia ratkaista, jotta me päästään eteenpäin. Forsaken Fortressissa meillä on tämmöisiä lamppuja, jotka meidän pitää käydä kytkemässä pois, jotta me päästään ylöspäin. Jos kuulette taustamelua, niin tuolla pärisee mun puhelin. Mä toivon, että se pitää vähän pienempää meteliä jakson aikana. Mä yleensä pistän aina puhelimen äänettömälle, mutta nyt mä satuin unohtamaan. Ja tuota, jos me jäädään kiinni tai tuommoinen lamppu onnistuu nappaamaan meidät, niin meidät viskataan tyrmään ja sinnehän me ei haluta, joten täytyy olla vähän varovaisempi tässä kerätessä näitä rupiita. Mutta me saatiin nähtävästi kerättyä kaikki. Joten joo, lähdetään sitten pidemmittä puhetta tutkimaan, että millainen paikka The Forsaken Fortress oikeasti on. Tää on mukavan tämmönen niinku sokkelomainen ja mä tykkään siitä. Ei siis sille, että mä oon aivan umpisurkea videopeleissä, joten se ei sinänsä oo kiva, että tää on tosi sokkelomainen paikka, mutta ehkä se ei haittaa mitään. Ei pidä päästää pelaamaan tätä lariakaan täällä liian helpolla, koska se olisi ihan liian tylsä, jos mä tietäisin kaikki, mitä pitää tehdä tän okemaan. Mä oon siis pelannut tän Forsaken Fortress-mapin jo aiemmin läpi, niin mulla on kyllä, tai sitten dungeonin läpi, niin mulla on suunnilleen tietoa siitä, miten tää toimii, mikä on ihan hyvä, koska mä olisin muuten isommissa ongelmissa. Ja nyt täällä on sitten käveleviä vartioita. Me pystytään tosiaan piiloutumaan tynnyriin, ja koska nää siis ei osaa huomata kaikkia käveleviä tynnyreitä, niin se on meille oikein positiivista, koska nyt kun se lähtee esimerkiksi kävelemään meitä päin, niin me voidaan vaan pysyä täällä tynnyrin sisällä ja ottaa, että nuo vartijat kävelee ohi. Tää Forsaken Fortress vaatii jonkun verran kärsivällisyyttä, koska nämä urpot vartijat on välillä tosi hitaita ja tykkää pysähtyä tälle just nuukkimaan tätä tynnyriä ja hienosti saa päänsä sen läpi. Ja sitten pitää ottaa hirveän kauan, että ne vaihtaa suuntaa, eikä me olla niiden havainnointikentässä. Anteeksi, pieni röyhtäys tuossa. Ei varmaan kuulunut mikkiin, mutta samassa nyt on pahoitella. Ja tosiaan, mä voisin tässä samalla kertoa hieman asioita, joita mä jostain kumman syystä unohdin viime jaksossa kertoa. Mähän selittelin mun niinku kanavasta, millainen tää on, tai mä ehkä vielä tarkemmin kerroin ekassa jaksossa niistä, mutta mä oon semmonen ihme, että mä en yleensäkään saa kerralla sanottua kaikkea, joten viimeksikin menin unohtamaan muutamia asioita, ja voiskohan tuo yksi ukkeli nyt niinku lähden nyt menemään siitä. Mä haluaisin kiitos eteenpäin, mutta mä en oikein pääse, kun sä siinä seisoskelit, no niin, heti kun vähän valitin asiasta, niin Johan lähti. Mutta niin, tuota, sitä ei kukaan ole kysynyt, mutta mä voisin olettaa, että joku saattaa joskus kysyä. Niin tuota, meikäläisen kanavan nimihän on tosiaan Lauri Vehkaoja, mikä on siis mun koko nimi, niin kuin mä taisin jossain kohdassa sanoa, mutta mä välillä kutun siis itteni Lareksi. Jos nyt jollakin sen verran oli päättelykykyä, niin kuin todennäköisesti olikin, että pysty päättelemään, niin Lare on tosiaan vaan meikäläisen pitkäaikainen lempinimi, ja joskus kutun itteni Lareksi, joskus kutun itteni Lauriksi, se vaihtelee tosi paljon. Ja siis jos haluatte kommenteissa laittaa mulle jotain, niin ihan sama siis käytättekö niinku Larea vai Lauria vai mitä ikinä käytettekään, mä kyllä ymmärrän sen. Ja todennäköisesti kaikki muutkin ymmärtää, mutta tuo oli tuommoinen ehkä niinku pieni nyt tämmönen varmistus, jos joku nyt ihan oikeasti ihmettelee, mitä hittoa. Mä en tiennyt, että nuo rotat pystyy tuota tuhoamaan näitä tynnyreitä tai tietämään, että mä oon täällä. Ehkä se vaan hoksas, että mä liikun. Ja tota, täällä on taas tämmönen vartija. Nyt odotetaan, että se ihan rauhassa kävelee ohi. Ei anneta hänen huomata mua. Se voisi vieläkin tosin mennä nuukkimaan jonnekin muualle, koska sinä tajut, että se tynnyri ei täällä ole mitään. En minä ole täällä hyvänen aika. Lähehän nyt siitä. Ja sitä on niinku, voi herrajestas. Ja nyt tota, kuten näkyy, niin mä jäin kiinni. Tuo ei ollut tarkoituksellinen. Ja mut viskataan tyrmään. Sinänsä ei haittaa, että mut laitettiin tänne tyrmään, koska täältä pääsee totta kai pois. Meitä muistaakseni odottaa pienimuotoinen palkinto täällä.
Tosiaan dungeoneissa on aina tietynlaisia chestejä, joista löytyy jotain aarteita. Tuo äskeinen suunta, johon mä olisin ollut menossa, niin siellä olisi ollut yhdenlainen aarre, mutta se on mun muistaakseni aika turha, jota ei käydä välttämättä hakemassa sitä. Yritetään vaan pelata lävitse tää tuota itse dungeoni, koska se on ainoa, joka mua kiinnostaa, koska pelailu ei ole kummiskaan 100-prosenttinen. Ja oliko, kai mä muistin oikein, että täällä jossain on chesti, tyyliin kun mä tuun täältä alas. Joo, oli siellä. Ja tosiaan jokaisesta dungeonistahan on saatavilla semmonen dungeon map, joka vähän niinku kertoo, että minkä näköinen paikka se on. Mutta mä en tiedä, pystynkö mä näyttämään kivasti sitä teille, ja mä en yhtään muista, mistä chestistä sen saa. Aina siinä paha, missä mainitaan, siellä tuli nyt tuo dungeon mappi. Ja tota, nyt olisi todella mukavaa, että mä pystyisin kuvaamaan Wii U gamepadia, mutta mä en edelleenkään tiedä, miten se tehdään. Jos kommenteissa on niin ystävällisiä ja tekniikkatietoisia ihmisiä, että vaan tiedätte, miten mä voisin nauhoittaa helposti tuota mun Wii U gamepadia, niin kertokaa, olen todella iloinen siitä, tai olisin todella iloinen, koska mä en tiedä, miten se toimii. Ja tosiaan, näitä mä ei olekaan vielä päästy näkemään, mutta meillä on monia tämmöisiä kohtia, joista me pystytään kattelemaan niinku ylös, tai joihin mennessä tuota peli näyttää meille vähän ylempänä olevaa aluetta, mutta täällä on tällaiset salarappuset. Mä muistan, kun mä ihan aikaan kerran pelasin tätä Forsaken Fortressia, niin näiden rappusten löytämiseen mulla meni ihan mielettömän paljon aikaa. Mutta joo, nyt mä löysin ne ekana, niin se on hyvä. Ja tuo pieni kivi, joka tuolla meillä on taskussa, niin kertoikin, että täällä on tosiaan vartioimassa tämmönen pieni monsteri, mikä ei ole kovin hyvä asia, koska meillähän ei ole asetta, mutta kun me otetaan meidän hieno kilpi käyttöön, niin me pystytään blokkaamaan häntä muutamilla iskuilla ja ottamaan, että se pudottaisi mahdollisesti aseensa meille. Ja noin se nyt. Se deaktivoi itsensä hetkinen. Onko se... Hei, tuolla on muuten aseita. Tällähän me voidaan heittää tuota... Voidaan heittää tuota yttimöttiä. Sitä mä en oikeastaan tiedä, mikä näiden nimi on. Ja otetaan siitä meille ase, jos tää peli haluaisi havaita, että mä voin ottaa semmosen itselleni. Niinku siitä. Näin. Ja nyt sitten otetaan... Ei, mä menin vahingossa tuohon kaukoputkin näkymään. Hyvä minä. Mun piti ottaa tää niinku lokata ekaksi viholliseen katse. Niinku näin. Ja nyt mä voin sitten alkaa... Kyllä, mä melkein osaan pelata tätä peliä, uskokaa pois. Mä oon pelannut Zeldaa ennenkin. Siitä. Tehdään tuohon vaan niin paljon damakea kuin pystytään. Mä voisin varmaan taas opetella tosi hienosti käyttämään sitä kilpeä, mutta mä en jaksa, joten lol. Ja se on nyt deaktivoitu se valo, se ei näe meitä enää. Heitetäänpä... Eipä heitetäkään sua pois, vaan katsotaan mitä tämä sisältää. Voinko mä lyödä sitä? Mä en tiedä mikä tuo on. Ah, siitä sai rupiita. Ja hetkinen, mikä? Onko tää joku... Joy pendant. These pendants are said to flock to those... okei. Okay. Näyttää kätevältä, ei aavistustakaan miten niille tehdään oikeesti lol. Otetaan semmonen talteen. Mutta niin, tuota... Mä oon vähän semmonen ihminen, että... Tai siis, mulla on tosi omanlainen tyyli tehdä YouTube-videoita. Yksi asia, joka tähän meikäläisen tyyliin tehdä videoita kuuluu, on se, että mä en osaa ikinä pysyä oikeassa aiheessa. Ja mä oon niinku... Mun kanavaa voisi kuvailla hyvin sanonnalla paljon asiaa vähän sisältöä, niinku huomaatte. Mutta se ehkä haittaa, se on hauska, että mä oon äänessä. Tai ainakin mä itse tykkään siitä, mä väitän, että kukaan muu ei pidä, mutta no, saatte vaan kestää sen, jos haluatte näitä videoita katsoa. No ei. Jos on asioita, joita te tahotte, että mä tekisin mun kanavalle eri tavalla, niin kommentoikaa ihan rohkeasti. Tykkään kuulla tuota palautetta, kaikenlaista. Palaute on aina mukavaa. Ja toki jos sen osaa kirjoittaa jotenkin tosi rakentavasti, niin se on aina mahtavaa, mutta ihan saa vapaasti kirjoittaa palautetta kommenttien puolella. Mutta niin, jos mä nyt sain vihdoin sanottua sen, mitä mun piti sanoa jo aiemmin, eli liittyen näihin niin kuin mun tyyliin tehdä videoita vielä vähän tarkemmin. Semmonen yksi asia, jota mä oon ajatellut, tää ei oo nyt siis varmaa, että mä tulisin tekemään tällä tavalla, mutta mä oon harkinnut ainakin asiaa. Mä oon tosiaan siis miettinyt, että mä voisin aina niinku läpipeluun päätyttyä tehdä jonkun semmosen isomman kokoavan videon liittyen siihen läpipeluuseen. Eli nyt vaikka kun pelataan Zeldaa, niin mä voisin joskus tämän pelailun jälkeen tehdä esimerkiksi arvostelun Wind Wakerista tai jonkun muun videon, jonka mä keksin. Ja tosiaan muuten tämmösiä on nyt ne ikkunat, jotka antaa kurkistaa vähän tuonne ylöspäin. Mutta lähdetäänpä syvemmälle tänne Forsaken Fortressin syövereihin niin sanotusti. Ja käydään katsomassa, että mitä tää paikka pitää sisällään. Täällä on siis paljon tämmösiä huoneita, joista osa johtaa johonkin ja tuota dungeon mappia käyttämällä. Varmaan niinku vois pikkusen helpottaa asioita, mutta mä en edelleenkään tiedä, miten mä saasin sen teille näkyviin, joten mä nyt vältän sen päällistelyä. Käytiinkö me jo täällä? Ei käyty. Mutta pääsisikö tätä käytävää pitkin jonnekin? Jos pääsee, niin onnisti kovasti. Hetkinen, kyllä, me saatiin kaikki näiden aktivoitua.
mä en oo yleensä päässyt tätä näin nopeasti läpi, tai no okei, tää on muistaakseni nyt toinen kerta vai kolmas kerta, kun mä pelaan tätä Wind Wakeria, että ei sinänsä ihmetytä, koska ei ekolla kerralla voi ikinä osata. Mutta niin, tässä taas näette sen, kun ei voi pysyä aiheessa. Olen siis harkinnut, että tekisin jonkun kokoavan videon siihen läpipeluun sen liittyen aina sen läpipelun jälkeen. Se siis voi olla tosiaan arvostelu, voi olla vaikka peräti joku hieno aina analyysi jostain pelin elementistä tai joku vertailuvideo tai muuten vaan semmonen. Ja sillä tavalla niinku, kun siis mä tosiaan haluan kumminkin pitää mun kanavan ihan pelikanavana, enkä silleen niinku... En taho tehdä tästä esimerkiksi mitään vlogikanavaa, mutta toisaalta pelivideoiden tekeminen yksistään, ja varsinkin tämmösten meikän tyylisten käsikirjoittamattomien pelivideoiden tekeminen yksistään on aika tylsää ihan rehellisesti sanottuna, niin mä tahon välillä jotain muutakin vaihtelua mun kanavan sisältöön, ja se olisi mun mielestä ihan kiva tapa, mutta kertokaa toki mitä te ootte mieltä. Tykkäisittekö siitä, että välillä tulisi vaikka just joku arvostelu, tai jos mä pelaan peliä jotenkin tosi niinku pelaan vaikka emulaattorilla tai jotain, mikä vaatii vähän enemmän teknistä sähellystä, niin tahtoisitteko te, että mä tavallaan niinku dokumentoisin aina läpipeluun jälkeen, että miten mä tein asioita, tai muutenkin. Yleisesti sanoin kysymyksenä oli siis, että miltä kuulostaisi tämmönen niinku kukova video joka läpipeluun jälkeen. Mutta hei, me löydettiin taas toinen testi täältä Dungeonista. Ja täällä on meille kompassi. Now you can see where things are hidden in the dungeon. Okei. Ja mä nyt taas näen, että täällä olisi kaksi chestiä vielä saatavilla. Mutta katsotaan, käydäänkö me hakemassa niitä. Mun muistaakseni kumpikaan niistä ei sisältänyt mitään erityisen tärkeää ja pakollista, niin voi olla, että en nyt käy niitä hakemassa, vaan sen sijaan yritetään vaan ylöspäin. Hetkinen, enkö mä tullut täältä? Tässä taas näkee, että vaikka mä oon pelannut peli jo aiemmin läpi, niin mä oon silti ihan hukassa. Mä oon tällä hetkellä niinku... tän dungeon mapin mukaan. Nyt mä oon täällä kakkoskerroksessa ja mun pitäis tuota päästä. Tuolla on tuommoinen ruksi. Mä oon nyt siis, mä oon niin ärsyttää, että mä en saa kuvattua Wii U gamepadia. Mä yritän välttää semmosesta turhasta tekniikasta pälättämistä, koska mä tiedän, että se harvaa ihan oikeasti kiinnostaa. Mutta Wii U gamepadiähän voisi nauhoittaa samalla tavalla capture cardilla, kun mä nauhoitan nyt esimerkiksi tätä mun Wii U pelikuvaa, tätä pelikuvaakin tällä hetkellä. Mut siinä on sitten vaan vähän niin kuin ongelmana se, että toi gamepad vaatisi erillisen capture cardin. Ja Wii U gamepadin pystyisi siis ymmärtääkseni lähettämään niinku modattavaksi Japaniin, mikä sitten kyllä maksaa ihan mielettömän paljon. Mutta jos mä lähettäisin se sinne, niin ne vois niinku asentaa siihen semmoisen erillisen portin, jonka avulla mä saisin pelikuvaa ulos. Ja tietystihan siis mulla on olemassa ihan niinku järjestelmäkamera, minkä avulla mä voisin myös nauhoittaa Wii U:n pelikuvaa. Mutta mä oon liian laiska säätääkseni sen sillä tavalla, kun mä kumminkin myös käytän tätä Wii U gamepadia peliohjaimena. Wii U:ssa on tosiaan nyt niinku vähän ehkä se huono puoli, tai okei, se ei ole huono puoli, se on mielenkiintoista ja tosi kätevää, että on niinku ohjain, joka toimii samalla niinku karttana, mutta se on sitten hankalaa tälleen kuvaamisen kannalta, koska siinä kartalla näkyy asioita, joita olisi kiva näyttää teille, mutta joita me saan näytettyä. Ja tosiaan joka dungeonissa on tavallaan tämmöisiä niinku omanlaisia elementtejä, ja täällä Forsaken Fortressissa on tämmöisiä työnnettäviä bokseja. Eli nyt jos mä putoan alas, niin mä pystyn kiipeämään noita tikapuita pitkin takaisin tänne ylös, koska me ollaan nyt hyvin lähellä. Mä en tarkoituksella halua hypätä alas, ei kiitos Link. Uimista voidaan harrastaa sitten myöhemmin. Mä tiedän, että sä haluaisit kovasti rentoutumaan, koska tänne en mä nyt tiedä, voiko Forsaken Fortressissa olla kuuma, mutta leikitään, että siellä on, mutta joo. Tuolla on nyt se meidän pääovi, johon meidän pitää mennä, ja täällä on monia vartioita. Ja tosiaan muuten, olihan nämä barrelitkin, nämä tynnyrit, joihin me voidaan siis mennä, niin olihan nämäkin yksi tämmönen niin kuin Forsaken Fortressin tämmönen erikoisuus. Mutta ehkä mä sanoisin, että nuo työnnettävät boksit on hienompia. Nyt taas odotellaan hetken aikaa ihan rauhassa paikoillaan, koska siis nuo vartijat on siinä mielessä vähän tyhmiä, tai ei tyhmiä, mutta niinku hankalia, kun mä en oo ikinä ihan sata varma, että miten pitkä niiden näkökenttä on, ja se ärsyttää minua suuresti. Mutta joo, nyt kun me ollaan saatu kaikki valot deaktivoitua, niin meidän pitäisi päästä tuonne päin, minne meillä näyttääkin tuo, tai tuo kamera näyttikin äsken. Ja siis mun mielestä se oli kans tosi hämäävää, että tässä jossain kohden tulee nyt, olikohan se just tuo ikkuna, jota siinä ihan niinku alkukatsinissa, kun tultiin tänne Forsaken Fortressiin, niin esitettiin. Ja sitten mulle kesti tosi pitkään tajuta, että mun ei pidä kiivetä tosta sisään, koska mä en tiennyt, että tämmösen
boksin varrelle. Mä en tosiaan tiedä, miten näitä pitäisi kuttua. Ehkä mä sanon näitä vaan tosi tylsästi tynnyreiksi. Ja mä en tiennyt, että tämmösen tynnyrin päälle ei pysty kiipeämään. Minkä takia mä sitten varmaan, joskus varmaan vartin verran yrittänyt oikeasti kiivetä tämmösen boksin päälle. Ja tietty tää urpovartija tulee tänne päin. No, seisoskellaan hetken aikaa paikoillaan. Ja sitten muuten semmonen kans asia, mitä ootte ehkä saattaneet ihmetellä, on se, että nämä mun videot ei oo mitenkään erityisen paljon editoitu. Ja se on ihan tietoinen päätös. Mä kyllä niinku katon jokaisen videon lävitte aina niinku editointipöydällä. Ja sen verran, mitä mä teen editoinnissaan, niin mä siis äänitän tällä hetkellä mun niinku puheääntä eri sovelluksella, kun mä äänitän tuota pelikuvaa, ne mä laitan yhteen. Mutta että mä en tee mitään tosi eeppisiä leikkauksia tai luikata jotain facecamia tai muuta vastaavaa, koska en koe niitä tarpeellisiksi. Mun tyyli tehdä videoita on semmonen, että mä en juurikaan niinku editoi. Mä tykkään tämmöisistä perinteisemmän puoleisista läpipeluista, että pelataan peli läpi ja höpötellään siinä samalla jotain. Toki joskus varmastikin tulee olemaan semmosia, että mä teen tuota hieman niinku erityylisiäkin pelivideoita, koska kyllähän tämmösten pelkkien läpipeluiden tekeminen, kuten taisin jo aiemmin mainitakin, niin on aika uuvuttavaa. Tai ei uuvuttavaa, mutta sitten kun sitä tekee riittävän pitkään, niin se alkaa tulla vähän korvista ulos. Mutta varmasti tulee joskus olemaan semmosia niinku lyhyempiäkin pelivideoita yksittäisistä peleistä. Ja kuten mä siinä alussa taisinkin taas sanoa, niin jos teillä on minkäänlaisia ehdotuksia siitä, että mitä videoita te haluaisitte nähdä multa tai mitä mun pitäisi teidän mielestä tehdä, niin pistäkää ehdottomasti tuonne kommentteihin. Ja kommentteihin, kuten on varmasti joka jaksossa sanonut, niin saa pistää kaikenlaista. Jos tulee jotain tosi hyviä kommentteja, joista mä tykkään tai muuten, niin mä sitten käyn ne lävitte ihan videollakin, vastailen niihin. Että jos olette kattoneet esimerkiksi tuota Jopin nykyistä Minecraft-sarjaa, hänellä on aina se, että hän nostaa muutamia kommentteja videoille. Ja mulla yleensäkään nyt, kun tietysti pienemmällä kanavalla ei tule läheskään niin paljon kommentteja, niin se helpottaa sitä, että mä pystyn tekemään paljon, tai nyt mä en taas osaa puhua. Se helpottaa sitä, että mä pystyn nostamaan kaikki kommentit, jos tulee jotain semmosia, niin kuin joihin pitää vastata tai jotain muuta vastaavaa. Ja hei, me saatiin meidän Heroes Wardin backiin, ja nyt me pystytään pistämään pataan tuota. Mä missasin tuon A-painalluksen, en vieläkään. Mä oon kyllä niinku tosi taitava tässä. Täytyy siis odottaa, että se lyö eka. Ja nyt, ai tuosta napista tuli shieldin, no niin kätevä. Mä taas melkein muistan, miten tää toimii. Aata, se ei osunut, lol. Otahan damakea siitä ja kuole pois. Nyt se on kuollut, niin targetataan siihen ja yritetään lyödä se. Miksi tää Link tekee näitä ihme hyppylyöntä? Ai siksi, kun mä painoin väärää nappia, lol. Ei se haittaa. Tehän näitä ihan peruslyöntejä vielä muutama, niin saadaan otettua tuo pois päiviltä. Ja näin ikään sinne meni meidän todella, tai tämän linnakkeen eppinen vartija. Ja tää on ihan ääni. Jos olette pelanneet Zelda-pelejä, niin olette kuulleet sen toki miljoona kertaa aiemmin, mutta mä vaan rakastan aina tuota. Ja lähdetäänpä katsomaan nyt, että onko se meidän sisko kunnossa, koska tännehän se todennäköisesti tai ainakin katsiinin mukaan joutui. Voi ei, sinne on telitty häkkiin, ja siellä on muitakin. Täytyy sanoa, että on kyllä ihmeellinen lintu, kun tää niinku keräilee jotain ihmisiä tänne. Kummallista, tai no, sehän on se mystinen pahuus, josta siinä ihan alkukatsiinissa puhuttiin. No siinä se nyt on. Lyö miekalla, Link, tai minunhan todennäköisesti pitäisi, mutta katsiinin aikana en voi tehdä mitään. Ja se ei mennyt ihan niin nappiin, se pelastusoperaatio. Meidät lennätettiin, tai nostettiin suorintatietä ulos, ja lennätettiinkin suorintatietä ulos. Oi voi, jopas meni päin puuta. Ja siellä näemme taas itse muinaisen pahuuden, Ganonin. Ja tää lintu on vaan yksen Ganonin muoto. Voi ei. Ja no niin, sinne meni. Sä siis vaan halusit näyttää, että sä oot paha. Voi kiitos, mä niin tykkään sinusta, lintu. Ole vähän vähemmän ilkeä ensi kerralla. Saa nähdä, mihin me laskeuduttiin. No mehän laskeuduttiin mereen. Yllättävän hyvin tää pysyy pinnalla, vaikkei täällä olekaan voimia, mutta mikä se siellä on? Se näyttää laivalta. Kuka sitä ajoi? Lore. Lore. Herätys, Lore. Kuka meille puhuu?
mystistä. Keräähän itsesi, Lare. Haluatko sinä esitellä meille, kuka olet? Ja nyt on päivä, ja olemme veneen kyydissä. Mutta sitä ei ohjaa kukaan. Me olemme tyhjässä laivassa. No kuka meille sitten puhui? Mä siis en haluaisi herätä itse tällä tavalla. No oletko tullut vaistoihisi, Lare? Sinut on yllätetty. Tai näytät yllättyneeltä. No joo, jos me löytäisin puhuvan laivan, joka kysyy, että pelästytinkö sinut, niin kyllä. Oletan, että tuo on vain normaalia, niin niin suuri kuin tämä maailma onkin, niin meitä laivojakin on puhuvia. Minä olen King of Red Lions. Älä pelkää, en ole vihollinen. No se on hyvä, jos sä pelastit mut, niin me voidaan luottaa sun, Lare. Olen katsonut sinua siitä asti, kun yritit pelastaa sis, tai kun menit pelastamaan siskoasi Forsaken Fortressiin. Ymmärrän, kuinka tärkeää sinulle on suojella siskoasi ja pälä. Nyt tulee tämmönen rohkaiseva puhe, mutta sinun täytyy yrittää kovempaa. Tai olipas epätoivoinen yritys. Oletan, että näin hänet. Se varjo, joka komensi tätä monsterista petoa, hänen nimensä on Ganon. Hän on se, joka sai tämän jumalten voiman ja syöksi valtakunnan pimeyteen. Eli nyt kuullaan käytännössä vähän tarkemmin siitä alkukatsiin, että hän on jonkun pahuuden taian hallitsija. Mä en tosiaankaan tiedä, miten nuo pitäisi suomenta anteeksi siitä. Linko sille, joo, kyllä. Ja sinä teet mitä tahansa se pelastaaksesi hänet. No kyllä, minä olen tunnollinen isoveli. Ymmärrän. Siinä tilanteessa minä opastan sinua eteenpäin. Oi ihanaa, se on ihanaa. Ja sitten sen jälkeen tulee tieto, että me ei voida voittaa sitä niin kuin ihmisille, inhimillisillä voimilla. Ymmärrätkö minua? Joo, ymmärränhän minä. Mä en oikeasti ymmärrä yhtään mitään. Siinä tilanteessa suunnatkaamme kohti suurta merta. Ai niin, menin asioiden edelle. No kerro, mikä on ongelmasi? Itse asiassa tämä on hieman nolostuttavaa minulle, mutta täytyy myöntää, että laiva ei mene pelkän puheen voimalla. Minä en voi purjehtia ilman purjetta. No ei. Ja mikään laiva ei mene ilman purjetta. I've brought you for the east of the... Toin sinut itään. Terve. Ja täältä me voisimme todennäköisesti löytää sellaisen purjeen, mutta koska minä olen ilkeä laivanilla, jään itse odottamaan, kun sinä teet kaikki työt puolestani. Voi että. Ja muista, että tulet takaisin niin pian, kun olet valmis. Kiitti. Eka sä pelastat, mutta sitten rupeat määräilemään. Tosi kiva. Mutta no, ainakin meillä on uusi ystävä. Ja hei, tässä välissä, kun me ollaan selvitty pois Forsaken Fortressista, niin mun mielestä olisi hyvä jättää tää jakso tähän. Elikkä siis, kiitti kovasti kaikille, että katoitte. Jos tykkäsitte videosta, niin muistakaa laittaa sille tykkäys. Jos pidätte muuten mun kanavan sisällöstä, niin pistäkää kanava tilaukseen. Ja jos teillä on kovereita, jotka olisi myös mahdollisesti kiinnostunut tämän tyylisistä videoista, niin voitte halutessanne jakaa kanavan. Minä olin Lauri, tulevaisuuteen saakka, eipä mulla muuta. Me nähdään tulevien videoiden parissa, ja sinne saakka se olisi mun puolesta vaan, että morjens!